Hei suomen kielen opiskelijat! Haluatko kehittää sanavarastoasi ja harjoitella tekstin lukemista tai kuuntelemista? Tässä videossa voit tehdä tätä kaikkea. Kuuntele ja lue teksti, tee tehtävät, tarkista tehtävät. Tarvittaessa kuuntele ja lue teksti uudelleen. Videon lopussa on sanakoe. Voit testata taitojasi. Tässä on meidän teksti. Siinä on 4 kappaletta. Luetaan yksi kappale kerrallaan. Eli seuraavaksi kuuntele ja lue. Matti huomasi maanantaina, että hänen kurkku oli kipeä ja päätä särki. Hän ajatteli ensin, että kyse on vain tavallisesta flunssasta. Tiistaina hänelle nousi kuitenkin kuume ja yskä paheni. Matti päätti varata ajan lääkärille terveysasemalta. Lääkärin vastaanotolla Matti kertoi oireistaan: kuume, yskä ja kurkkukipu. Hoitaja mittasi kuumeen ja verenpaineen ja lääkäri tutki kurkun. Lääkäri epäili poskiontelotulehdusta ja kirjoitti reseptin antibiooteille. Hän sanoi myös, että Matin pitää levätä muutama päivä ja jäädä sairauslomalle. Seuraavalla viikolla Matin epäonni jatkui. Hän kaatui pyörällä matkalla töihin ja loukkasi jalkansa. Jalkaan tuli syvä haava. Terveysasemalla lääkäri päätti, että jalka täytyy tutkia tarkemmin. Haava ommeltiin ja Matti lähetettiin röntgeniin, jotta nähtäisiin, onko jalassa murtuma. Onneksi röntgenkuvassa ei näkynyt murtumaa. Lääkäri muistutti, että joskus äkilliset sairauskohtaukset, kuten sydänkohtaus tai aivohalvaus, voivat yllättää kenet tahansa. Hän kertoi myös, että sydän- ja verisuonisairaudet ovat yksi suomalaisten yleisimmistä kansansairauksista. Siksi on tärkeää huolehtia omasta terveydestä, liikkua säännöllisesti ja syödä terveellisesti, mitä Matti jo tekeekin. Siirrytään sitten tehtäviin. Paina paussia, lue kysymykset ja vastaa niihin. Tarvittaessa lue ja kuuntele teksti uudestaan. Katsotaan sitten yhdessä oikeat vastaukset. Mikä oli Matin ensimmäinen oire? A. Kuume. B. Kurkkukipu ja päänsärky. C. Yskä. Oikea vastaus on B. Kurkkukipu ja päänsärky. Numero 2. Mitä lääkäri epäili ensimmäisellä vastaanotolla? A. Keuhkokuumetta. B. Flunssaa. C. Poskiontelotulehdusta. Oikea vastaus on C. Poskiontelotulehdusta. 3. Miksi Matti lähetettiin röntgeniin? A. Tarkistamaan, onko jalassa murtuma. B. Tarkistamaan, onko haava liian syvä. C. Kontrolloimaan poskiontelotulehdusta. Oikea vastaus on A. Tarkistamaan, onko jalassa murtuma. Numero 4. Mitkä sairaudet lääkäri mainitsi kansansairauksiksi Suomessa? A. Diabetes. B. Sydän- ja verisuonisairaudet. C. Poskiontelotulehdus. Oikea vastaus on B. Sydän- ja verisuonisairaudet. Sitten lisää kysymyksiä. Tässä 4 kysymystä, joihin voit kirjoittaa vastauksen suomeksi. Paina taas paussia. Lue kysymykset ja vastaa niihin. Ja katsotaan sitten vastaukset yhdessä.
Numero 1. Mitä oireita Matilla oli ennen kuin hän meni ensimmäisen kerran lääkäriin? Hänen kurkku oli kipeä ja päätä särki. Hänelle nousi kuume ja yskä paheni. Hänen kurkku oli kipeä ja päätä särki. Hänelle nousi kuume ja yskä paheni. Numero 2. Mitä lääkäri määräsi Matille poskiontelotulehdukseen? Hän määräsi antibioottikuurin, lepoa ja sairausloman. Hän määräsi antibioottikuurin, lepoa ja sairausloman. 3. Mitä röntgenkuvassa näkyi Matin jalasta? Siinä näkyi, ettei jalassa ollut murtumaa. Siinä näkyi, ettei jalassa ollut murtumaa. 4. Miksi lääkäri puhui sydän- ja verisuonisairauksista? Hän sanoi, että äkilliset sairauskohtaukset voivat yllättää kenet tahansa ja että sydän- ja verisuonisairaudet ovat yleinen kansansairaus Suomessa. Hän sanoi, että äkilliset sairauskohtaukset voivat yllättää kenet tahansa ja että sydän- ja verisuonisairaudet ovat yleinen kansansairaus Suomessa. Sitten siirrytään sanakokeeseen. Mikä on puuttuva sana? Paina taas paussia ja kirjoita vastaukset. Tarkistetaan ne sitten yhdessä. 1. Kuume nousi ja yskä paheni. Kuume nousi ja yskä paheni. 2. Lääkäri epäili poskiontelotulehdusta ja kirjoitti reseptin. Lääkäri epäili poskiontelotulehdusta ja kirjoitti reseptin. 3. Matti kaatui pyörällä ja loukkasi jalkansa. Matti kaatui pyörällä ja loukkasi jalkansa. 4. Lääkäri kertoi, että sydän- ja verisuonisairaudet ovat yksi suomalaisten yleisimmistä kansansairauksista. Lääkäri kertoi, että sydän- ja verisuonisairaudet ovat yksi suomalaisten yleisimmistä kansansairauksista. Miten meni? Kerro kommenteissa. Oliko tehtävä helppo, sopiva vai vaikea? Entä haluaisitko lisää tällaisia tehtäviä? Voit myös kerrata sairastamiseen liittyviä sanoja muiden Suomen kurssin videoiden avulla. Linkitän niitä tähän. Kiitos paljon, että katsoit. Mukavaa päivänjatkoa ja nähdään pian.